suunnassa jengi kuoli. Hyvää iltaa. Mitä? Siinä on KK, jossa ihan kankin toisella puolella. No joo, no ei mitään havaintoa. Jaas, millä servolla me ollaan? Mä kirjoitin sen just tonne. Ah. No, helvetti. Täällä on tota rekon 1/2, niin voisiko tässä tehdä toisen rekonin vielä? Joo. Millä helvetillä se pystyy tekemään? Tuolta oikeasta yläkulmasta Great Unit ja sitten tuolta rekon. Jos tulee automaattisesti spotteri sitten, etkä saa voi okay. Vaikka sniperista. Mulla on harmaana tai create unit. Savu on tullut. On down. No nyt se on down. Mm-hmm. Tuntuu, että tämä OP on kusinen paikka. Jep. Kun heti savu on siinä, niin pitäis vähän jeesas pääs liikkuu helvettiin tästä. No meidän oma tankki vettää meidät kaikki matalaks tuohon OP. Jep. Sakut, jenkit. Jenkit. Ei persä. Tällä hetkellä itemissä. Tuu love. Love oli täynnä. Ei oo enää. En pääse kuin sakuille, mutta... No. Onko siellä lovessa jotain vierasta jengiä tässä kitsiä ulos vai kaikki meidän pois? Tässä on yksi vapaa paikka ja sitten on joku regulaattori, se ei vissi kukaan mennä. Pyydän sitä kohti pois. Suksi kuuseen, tää on suomalaisten juttu. Eihän se kukaan meistä. Vittu, kun nää äänet on taas nollautunut. Se joka pätsissä. No on näköjään. En taas muista, että tähän tullut se pätsi. Aina toi master volume menee tappiin näköjään. Annoying. Ei nyt pääse jenkeille. Yritä sinnikkäämme. Nyt pääse, nyt pääse. No, pommi tuli. Laitoin kyllä tosi paskaa paikkaa tuohon. Pitäis lähteä heti laajentaa, siihen ei passaa jäädä. No, Kari sanoi, ei oo sit missään, että me lähtee houkuttaa. Jaha, sinne lähti kaikki. Paitsi, että nyt on kyllä laavan täynnä. Mä menen Jigikon Jigiryhmään. Ei muuta kuin sitten. Hei, lavista se regulaattori. Sanokaa joku silleen, että... Joo. Iltaa. Iltaa. Howdy ho. Se lähtee nyt. No niin, valmiin. Äkkiä nyt, ennen kuin joku muu kerkii. En pidä apua, paniikki. No niin, meni. No. Seuraavasta kuolemasta vai? Mikään tää jengi menee oikein. Haivoita puolustamaan hetkeksi, mä vähän luulen. Joo, ehdottomasti. Joo, niin pitää. Lyö Karison siihen samaan. Joo. Jep. Voi perse.
Nyt mä varmaan pääsin, kun mä vähän kuolin. Mitä nyt se on ehkä jotakin jo myös? Ei, kyllä, kyllä täällä on vaan 5. Servu täynnä, niin ei ne varmaan ihan niin ripeästi vaihtele tossa. Joo. No on se täynnä. Joo niin. Ei se mitään. Pysytään ikissä. Älä nyt vie Henkka spavnaa mihinkään sitä. Siis oon mä jenkeillä, mutta en päässyt teidän ryhmään. Niin, niin, mutta tossa pyydetään nyt taas, että joku toi randomi lähtee pois. 0-2, mä heitän tähän suplit. Yes. Mules, if you don't have mic, could you please leave our squad, our friend is joining. If that's okay with you. Vittu tossa Smoolessa on saatana vittu team tilannu meitä koko peliin. Suplet on tossa. On vihollista tulee jo 300 asua. No, lähtää tuhoos. Tulis nyt se potkimismahdollisuus tähän. Niinpä, se on kyllä tulos. Luulin sulla on suhteellisen yksinkertainen toteuttaa. Niinpä, niin. Aika perustaa. Niin, ei, niin, niin tota. Ei jumalata, kun kestää, kestää. Unit is full. No, ei se mitään. Tuolla on Westin suunnassa joku yksittäinen nappu. No se lähtee kohta, kun se kuolee. Joo. Mä voisin itse ampua se nyt. Yksi tippuu Westistä, se on toki vento. Kaksi kolme porukkaa juokse. Ei helvetti, loppu panokset. Onko meillä ketään, joka voi heittää lisää paukkuja? Mä oon supporttina, mutta mä oon vähän eri paikassa. Mä just oon tuonne bastokoneelle spavnaamassa. Saaks vanhus nostettua minus? Mennäs me hei tonne länteen. Ehtot. Ehtot. Ei perse, siellä on jengiä se lännessä. Mä näyttää, että yrittää tulla pellolle. Joo, pellolta ampui. Thanks. Kato, vihtahaus on siinä makaa munat tulpeessa. No niin, tuu säkkiä nyt meidän squadi, se on nyt lähtenyt. Eli kuole. Redeploy, redeploy. Die, bitch. You killed yourself. Live. Love boat. Assault machine gunnelta antitankki. Pitäisikö antitankki?
Ei vittu, tää on ihan jäätävä tää automatic rifle, mä sniperi pyssy. Tänään ammuskelee niinku kertalaukauksella monen sataa metriä. Tuo on bar, se on kyllä vitu hyvä se. Hei, oh. Miksei meillä oo tota outpostia tuolla ylempää? Ottako Bobille? Joo. Where is our outpost? Kävi hyvän laittaa tilaisuunnista 320. Pikkusen ehkä peli ääniä. Mistä vittu tää vihuja tulee tuolta? Paska, se on siellä lännessä, tos snaippereita. No voi helvetti. Pääsin melkein perille. No et siellä äijät makaa, mä nää teet nyt. Täällä vissiin pistää vähän päätä matalaks. Lähti sieltä lännestä juoksee. Karku, taisin nousta. Tänne tulee onneksi. Onneksi vissiin porukkaa lääkintämiin. Tota on miten käy, mä tästä vähän juoksen. Harhautuksi. Vihtausoma kai samalla paikalla kuin äsken. Joo, niin on tää niin hyvä paikka, en mä lähde tästä mihinkään. Sitten kun joku vetää napin ottaa, niin sit mä lähden. Siis onko se saanut ihan tappajaksi siitä? No hirveä määrä rupee olemaan jo. Meikäläisen 5. Varmaan kaikki joku tästä samasta paikasta. Jos sais porukka juostua tänne heinäpaalille, missä meikäläinen on, niin vois kiertää tästä vielä yli. Joo, mulla on vähän tarkoituksena sit päästä. Mulla kiikaroi vähän ton metan rajan aika. Ootteko te jenkeillä vasta? Joo. Nyt mä tuliko teille ryhmästä taas. Arkanon maan powernodaan. Nice. Noniin. Tomsen rekoon jos kyllä. Mistä sut ammut? Ei mitään käsitystä. Ja nyt mä lähdin sitten hyvästä paikasta. Heti kun äijä lähti, mä kuolin. Hmm. It's your fault. Aliens. You have died. Yeah. Hei, miksei mä ryhän takaisin siinä samaan paikkaan. Meille outpostia siinä. Heinäpaalin takaa tänne yli ihan turvallisesti. Perkele, mä tuun kans sinne. Hei, squad leader, pistähän outpostia sinne vähän lähemmän. Joo. Tää on tää karisani tällä bastapnella täältä vähän pitkä matka juosta. No niin, spawn nice. No niin, HP. Nice. Kuka? Yksikäs kode ei hyökkä. Suunta nolla on yksinäinen taistelija. 150 metriä. Oho. Hän on kuollut. No, muuten OP on sitten aivan tässä peliraja-alueen aivan reunalla. Mä menin 2 metriä sivuun, nyt tuli tälle tuntu kombat. Ei persessä näkyy. Siellä on sitten sniperi siellä. Suunnasta 50-60 pusketaan pellon.
että ainakin yrittää. Observer markilla sniper. Suuntaan 20 sinne juoksee äijä sinne. Ui. Mitä vittua, minkä takia prone-nappi on vaihtunut? Ei mulla on. Eiku tää maahan meni. Mitä helvettä? Edelleen zeta. Onks se aina ollut zeta? Ei minä muista, kun pelaan niin paljon muitakin pelejä. Mä en usko, että tuon tän puun takaa pois. Edelleen juoksee sinne suuntaan 16 täältä. Oi, no niin. Joo, nyt on vähän paha spawnipaikka toi kyllä. Tänne olisi kiva saada joku lisää jeesiä. Mä nyt tuun siihen OP:lle, mutta tota se on kyllä vähän. No saavuttelen toivottavasti. Riskipaikka. Tilttas. Nyt pystyy tai ihan kohta. Kunhan savut leviää vähän. Mä lähden juoksessa vitu sniperissä. Mitä vittu? Ei oo totta! Se on siis avussa se sniperi, mitä helvet? Häkkeri. Ei, mä oon muista vittu SNK:llä vittu sarjas 5 metrin päässä vetäis pistolia se ampuu, mut vittu. Ai. Saitteks tässä? Ei. Moro. Morje. Miten vittu sä? Henkka ihan sun edessä. Joo niin on. Kuoli. Sen näki mut savusta, mut mä en nähnyt sitä. Missä ruudussa se on? Tuolla. Noni. Kummalaispuolella te ootte? Jenkit. All right. Meiltä puuttuu squadista yks. Meikäläisellä tilttais koneen. Koitan päästä. No. Mä en tiedä, tilttaako teillä kellään mulla tää peli, mutta mulla tää tuntuu niinku pari-kolme kertaa illassa kaatuu. Mulla ei oo kaatunut kertaakaan. Tosi ihan oo kaatunut. Pari kertaa kyllä vetänyt ihan juntiin. Se on nyt hei kuollut se jäbä tuolta puun takaa. Oi jumalauta. Pesti, mitä sä menit siihen grinnäkökoneen täällä? Vähän mietin, että semmonen tulee. Ai saatana, nyt tulee kuulaa. Suunta 40. Yksittäinen. Täällä on muuten... Vittu, täällä on lisää jengi. Tämä on keskellä peltoa. Ei. 02. Joo, OP jossain ihan lähellä. 02 veripulppua vaan siellä. Uskekaa niistä savuista läpi. Siellä on OP jossain takaris. Just juoksen tähän sun ruumiin luoksi. Katsomaan, etteikö mulla tähänkin. Siitä mun ruumilta suunta 40 oli yksi, sit sen map ihan laidassa niinku on kans yks. Oi vittu, no niin. Lähti montakin henkiä. Täällä laidassa on kyllä jengi, joo. Se on minun ajassa suoraan. Oh.
Hyvät savut. Oho. Ei. Vituks meni kyllä tän. Tuolla. Missä? 360 Näin siluhoitin vaan, just oli tähtäämässä meikäläisen. Loppus nyt se kierros, että pääsis perkille sinne palvelemalle takaisin. Yksi jää sinne, että... Oi vittu! Siellä se jossain kyttää, en mä... En minä nää näillä nelikyppiset vitu vanhoilla silmiä. Se on tasan siellä nollassa. Joo, niin on. Nortissa nyt mä näen, kun se kuikuilee sinne... tuolta puun takaa. Joo, mä laitan sen suppressia äsken, mutta ei se näköjään ollut muksiskaan. Yksi tipahti sieltä ainakin. Noniin. Tuolla kurkki. Se on kyllä hyvä, että on niinku aktiivinen commanderi täällä, mutta mua rupee pituttaa ton jauhe. Taisi kuolla se, just se, joka henkan tappoi 10 kertaa. Joku niin, on kumulat ainakin STK:llä. Se kurkkas tuolta puun takaa. Mäkin luulin näkeväni sen, mutta oli väärässä. Niin tulee täältä tietä pitkään. Tuolla on lisää ja... No siellä on Nordissa niin, vieläkin no. Väkeä. Ainakin se kolme juttua. Siitä tulee täältä Nordi. Joo, tuolla menee 3540. Miks sitä vittu tappoo? Tuli. Se kuoli se kai siellä 40. Niitä spavnaa ihan koko ajan lisää sinne. Niillä on varmaan joku outposti siellä. Mm. Onks tuo ruumis? En tiedä. Ammutaan sitä silti. Voiko tuota commanderin muuten jotenkin vittu? Mä en kestä kuunnella sitä. Voihan se. Tässä ei niinku, ei tässä pysty keskittyä mitenkään vittu, koko ajan pölisee vittu. Kyllä se tietysti on hyvä juttu, mutta mä en kestä vittu. Oli ihan suoraan eessä, oli tuo ei. Sano sille commanderille, että less talking please, että niinku nyt. Mutta semmonen commander, joka ei puhu mitään, ei sekään hyvää. Ei, joo siis hyvä toi, että se puhuu, mut mä niinku... Mulla menee aivot ihan solmua, kun vittu koko ajan hölötystä tossa. Tätä commanderin on aika hirveessä aina. Suunnassa 40 juoksee. 10. Tulee ihan tota, ihan rajaa pitkin tulee. Pitäis saada vittu. Tuplasalami sinne commanderiksi, se rupes tapahtuu. Ei oo totta, pääsikö palvelemaan. Nyt peukku pystyy. Tietä putos joku. Toinen tippui 10 suunnasta. Aha. Oota vihtahousu, mä tuun herättää. Don't worry. Yes. Mä ihan vieressä. Don't worry, be happy. Mm. Miten tää nyt tapahtuu taas tää vetun herätys tosta? Oh. Left mouse boost. No, left ja right. No niin. Se mihin KK ampuu, siellä on OP. Vihu ja OP on suunnassa 350, meistä no. Noin 100 metrin. Joo, mä oon sitten tuhosta. Siellä on Jason ja kolme jätkää tulos. Juoksee ihmisiä tien yli suunnassa 20. Tien oikealle puolelle meni. Vähän omaa tappu sitten. Ui vittu, loppupanokset. Fuck. Loppupanokset. Mulla on vaan pistooli. Noni. Se on kyllä hieno tunne. Oh. Ei mutta kun iskee pistä vaan harakiri, niin taas on paukkuja. Sitten tulee meidän laittankin tukäyttäjät. Vihtis suunnassa 4-5 varmaan. Onks tuo ruumis vai? Tuolla menee taas ukko ihan vitusta.
pistolimies vierossa. No. Minkäs teet? Näin on. Hei, onhan mun silminä siinä, että mä käyn pienen rynnäkön, niin sä näet, missä, mistä joku ampuu. No niin. Katsotaan vähän, kun mä lähden tästä rynnimään tonne. Heitä sauhua sinne. Päästään eteenpäin. Ei mulla ole sauhua. Ei, onpaa. On. Se on oikeastaan... No niin, nyt mä kuolin tähän sun taakse. Odota, että sauhu vaikuttaa ja tuut hiilaan. Joo. Ei, no, mulla. Mihin se sauhu tiedä yhtään mistä. Sinne heitä... Enkö sun eteen tulee jatkoa, kun tommonen 3-3 viisi no niin. Meikä pelas. Siellä on äijää. Mitä nyt hakee kyllä perkele lonkeroita sitä tuon muuten mitään. Vielä on meidän AP pystyssä pantaa sinne. On, mutta joku kuoli justiin tohon ihan parinkymmentä päähän. No sit mä menen ton Garrisonille, mikä on siitä oikealla. Mä kuulen siihen AP:lle ainakin sen takia, kun se AP on tuolla rajojen ulkopuolella, niin mä kerran just sisällä. Se spawnus mulle tonne. Pyytääks joku lähtee sitä kattia sieltä Nevadaan, niin mä pääsen takaisin siihen loveen? Eiks kattia taas? Jaa, mitä? Mistä ne vadaa? Katti on täällä. Ah, sori, ei sit mitään. Noin. No ei vittu, joo. Tänne kuolee heti tänne. Saman tien lähti henki. Joo, niin joo. Älkää spawnatko OP:lle. Ei se mikään randomisen katti. Do not spawnat OP:lle. Täällä lähtee ihan heti henki. Oishan tuo pitänyt arvata. Mitä? Että OP:lle älkää spawnatko missään nimessä. Siinä on... Näkyy olevan pari jamppaa siellä, mutta... Meikäläinen se lähti heti henki, kun mä painoin spawnin. Niin... Mitä vittua? Mitä helvettiä? Siinä oli kartan mukaakin lähettyveli joku. No niin, ne oli vaan... Oliko sitä herättäviä? Olipas aika jännittävää taas. Jos OP:lle spawnaa juoksee tähän tielle ja lähtee ryhmään tätä tietä pitkin, niin ei näköjään. Ainakaan vielä on. Mitä se huutaa? Oliks toi meidän kommander? Ei, mä en kuule mitään ollenkaan, että se huutaa. Mä kuulin vaan jotain kurva. Onks mä mutettanut sen jo niinku automaattisesti? Siis se puhuu siinä jossain ryhmäjohtajachatissa. Harmittaa, kun me ollaan kaikki täällä kulmassa. Täällähän se onko ryhmärämä. Taiko ihminen sun ajassa on lyhyen Karisoni tai OP? Joo, mä huomasin. Tuolla on 300 suoraan. Sain sen. No vittu, sit meidän strong pointilla jengi. Äkkiä herättämään. Ei saa. Ruskan passaus, mä tuun herättämään sut. Ja varos ampusteta sen tieltä. Sinne tulee pellolla pienemmänkin porukka. Jep. No vittu, jengiä kaatuu tällä enemmänkin.
Siellä on ihan helvetis karisma. Sinne lähti karis, joo. Mutta kun ryömii eteenpäin, ei voi... Ei vittu. Helposti. Ryömii vaan tarpeeksi pitkälle. Tää on vähän hidasta, mutta eipä hän kuole. Paitsi sitten joskus. Mutta ei kukaan näe mua tällä. Kohta tää mun teoria. Onkohan täällä laidassa vielä porukkaa? On varmasti. Vai onko ne ai kaikki veli, tuolla? Onks näet vähän jämähtänyt tää taistelu, kun ei toi highwaykaan niinku nyt ne yrittää sitä valvota, mutta... Meni garrisonit sieltä ja kaikki. Asemasotaan. Joo. Tää on varmaan vihujen suppulat nyt tänne saa. Ne menetettiin tuon highwayn. Paska. Yleensä on nyt taitaa olla menetetty. Joka tanssivuusta sen on, ehkä mä saan sen takaa. Ei tuolla... No joo, pakkohan se on sinne päin lähteä. Pellon yli tulee idästä reilus lisää porukkaa. Mä tuun herättään kätin, jos pääsen sinne asti. Oi vittu, en päässyt. Just tuli luoti. Varmaan sama luoti, mikä sutkin tappoi. Joo, joku isompi luotisuihku sieltä tuli. Joo, mäkin kuolin siihen samaan suihkuun. Siellä on tankki. Oliko se Golden Sour? Haivea on kyllä nyt kohta menetetty. Lyijysuihku. Kultainen suihku. Miten tää Thompsoni voi ei olla? Ei muuten ole. Paska. Se on kyllä yli 10 metriin se on paska. Mä en vieläkään pelannut Utah Beachia kertaakaan. Aina näitä samoja mappeja. Yksi Utah Beachia. Nyt nukkuu. Mistä vitusta ne käppää, kun nyt mä saan haivea, että täällä on ketään. Hän nyt ottaa mellakkaan liian ruudun sisällä. Onko meillä A-otto? Meillä on varmaan vihollisen suplit, mitkä tippuu vauksena. Saatais periaatteessa kohta 20 tiimiä tällä porukalla. Se vois olla ihan hyvä, niin mäkin pääsisin. Mä oon itekseni täällä nyt säädän. No 13 minuuttia tätä matsia jäljellä, että seuraavan peli tekee 2 eri tiimiä. Joo, kuulostaa hyvältä. Voi vittu, että räjähtää. No niin, nythän on 12 ihmistä, niin menee ihan tasaan. Oletteko te yks AD:llä? Band of Brothersilla siis? Joo. En näe mitään, tulee jengiä vesiin ihan vituusti tuolta. Mihinkä se ampuu? Sumun keskeltä näkyy ukkoja. Joo, se tulee suunnassa sanaa. Mä oon kuulijakin perkeen. Ammun summassa, koska ei voi muutakaan. Kohta sä oot taas pistoolin kanssa siinä. Sitten seppukuja. Älä oo tollanen. Mä yritän kaikkeni. Mä näin ainakin puolenkymmentä ukkoa juoksemassa sieltä sumun keskeltä. 110 tankin takaa tulee kohta jengiä aika reilusti. Kato, tuolla menee joo. Ui vittu! Noniin. 102 tulee sit sen tota nyt piikkilän kaidan takaa. Vapautuu paikka squadista. Mä en nyt kyllä vittu pysty pelottamaan.
Mä voin tulla, jos sä oot nyt lähes. Lähin jo. Ei vittu! Justiinsa. Otin sitten quitin koko pelistä. Ei helvetin jumalauta, ja äsken jonotin. Ei vittu saatana jumalauta helvetin persen reikä taas. Mä taas rauhallisesti tipuksaa verisuun päälle. Tämä voi olla totta. Mä tein semmosia mantraharjoituksia, kun mä käynnistin tän pelin, että nyt Henkka rauhallisesti. Tämä on vaan peli. Niin, se on muuten ihan mahdotonta tämän pelin kanssa. Vitustako niitä? Niitä täällä F7, niit onhan helvetisti. Jaha. Tankki tuolta ty... No ilmankos. Ja vielä näköjään tulee... No mutta eipähän menetetty haiveita ainakaan. Vielä. No, me ollaan valattu sen takaisin. Niin, näin on. Mutta kyllä siihen rupeaa väki vähenee. Etke. Baa. Väki vähenee, pidot paranee. Defending. Tässä ollaan jo tuolla etkellä, että meidän koopista. Tulee sieltä selän takkaa varmaan. Paljon sitä peliä on kaikesti jäljellä vielä? 90 minuuttia. Nyt mä näen haiveista, mutta... Nyt ne tulee niinku haivee länsipuolelta tuolta mettästä sinne. Mistä vitusta taas tappuu? Jesus fucking Christ. Oh, nice. Ei se mitään. Jatketaan puskimista vasta tulee. Bondage kyllä menee taas. Bondage. Tulee molemmilta puolilta. Panik. Tulee jo ilmastakin tykistöä. No vittu. Fuck. Medic. Siihen vie se tankki. Ei! Ei vittu, nyt minä näyttää sinne. Minä jaksais tota tulla kuoleen sinne, mutta kuolin saman tien sitten tähän. Tulee uhraamaan itse siellä, kun valita. Ai. Joo. Mitä vittua? Joku ampuu mut 3 luodilla tuolla MP40:llä. Jostain 50 metrin päästä. What? Nyt on kyllä aika tiiviä se nipus tässä niinku jengi aika pienellä alueella. Jotenkin ihmeellinen kierros, kun kaikki on melkein samassa paikassa koko ajan. Mut Southern Edgeä yrittävät vallata tuolla tuo... Joo, tommoinen sakka haiveita pidetty. Easy Company. Oi. Joo, se on näköjään se Garrisoni. Siihen kun spavnaa, niin kuolee. Nyt mä rupean vaan herättelee jengiä henkiin täällä. Noniin. Nyt lentää Garrisonille granaatteja, sen mokkot hypätkää ulos. Ei jumala. Jos sitä omasta Garrisonista on 10 metrin päässä vihollisten Garrison. Tämä viikossa. Muistaa kerran pois. Mä sanoin, että tässä on tiivillä alueella. Ja tulee sieltä... ...saada 9-70. Vittu, ne kerkee valtaa ton highway, niin kuin tuo Southern Edgeä. No helppo. Me ollaan hävitty tää peli. Se on muuten aina, meikäläinen kun aina kun on mukana, aina hävitään peli. En muista, mä olisin voittanut. mistä se johtuu? No huonoa sitä muista pelaajista tietenkin. Niin. Niin tottele sun käskyjä. Niin, enkä mä ois ryhmän johtaja.
Enkä... Täytyy silti totemaan. Missä tää näitä on vihut oikein? Mä oon tankkijyllää tuolla. Nyt se highway on viety. Mä oon yksin täällä, saatana. Highway one. Tää ei voi päättyä. Noniin. Just tuli sanomassa, tää ei voi päättyä hyvin saman tiellä tietenkin. Everything went better than expected. Tää on ihan paskapeli. Kyllä. 5 minuuttia sitten pääsee aloittamaan puhtaalta pöydältä. Ehkä se on hieno. Kyllä, tappia tuntuu todellista vaan silloin, kun sen saa aloittaa ihan alusta asti. Yksi neljä. Taitaa olla tankki, mikä sieltä taas tota... Voisiko sanoa, että me vähän niinku hävittiin tohon tankkiin tää peli? No joo, ne oli 3 tankkia yhdessä vaiheessa sen päälle. En tänne pitänyt mennä. Mä oon ihan väärällä suunnalla kokonaan. Voiko tämä hävittiin siihen, että me commanderi ei laittanut niinku tarpeeksi aikaisessa vaiheessa porukkaa hyökkäämään Southernia? Koska yhdessä vaiheessa me piettiin haiveet aika pitkään, sitten melkein koko niiden joukku, että tiimi hyökkäsi sinne haiveet. Southeastist me tästä tulee sinne perusti Garrisonin ilmeisesti. Tank tulee tuota tietä pitkin, niin tänne se pitäisi miinottaa. Tästähän kuuntelee Eerikaa. Pandake kuluu. Pandake. Miks mä en yllättänyt vihtikseltä tuolta Pandake juttuja taas? Sähän käyt kattoo Rammsteinikin. Ei yllätä. En käynyt. Etkö? Oliks joku... Mä myin lippuni. Äijät rokaaja. You dirty bastard. Saatko edes niin. Hyvä hinnan? Sain, joo. Mä ostinkin se vähän sillä herjalla, puoli herjalla. Kyllä mä sinne olisin voinut mennä, mutta... Eikä nyt kukaan ei täytyy keskikäisiä saksalaisia homoja. Se niinku jo se yli 100 sinänsä kuulosti ihan naurettavalta mun mielestä. Ja sitten sai 160, niin mä ajattelin, helvetti. Joo, toinen se on ollut kyllä aika monen spektaakkeli. Tuohan oli se keissi, mistä sä puhuit sillä miitissä muistaakseni. Joo. Sitten tässä olikin nopeat liikkeet, niin emäntä osti sinne eilen liput jostain joltain trokarilta muutamalla kympillä. Oliko se sinä? Mä jäin lapsenvahdiksi, niin tää meni tosi hyvin tää systeemi. Kappas vaan. Riippuu tietysti kummaltako suunnalta sitä kattoa. Mun mielestä kävi ihan helvetin huonosti. No joo, oikeastaan mä tässä juon kaljaa ja pelailen OL:llä, että ei tänne huonosti. Ei todellakaan muuta. No, eikö se ollut eilen se Rampasta? En sitä näe enää sitä. Niin on 2 keikkaa. Niin. Voi sanoa, että pojat vähän kyhnyä noista keikoista. Mä vähän se on pelkät lipputulot, oli 3,5 miltsiä, kun mä tossa ynnäilin. Niin, mutta eihän ne sitä kaikkea saa. No ei, mutta kyllä sillä rahaa semmoisella kamatsella. Siellä on vihtis oikealla, tuolla polussa. En saanut sitä. Katos perkele. Mä vedän sen Simo häyhänä täältä näin. Se juoksee tuolla satasuunnassa. Joo, mä huomaan, se vetää siellä Meikä ei kyllä vittu ikinä osu tollasii, mä oon niin paska näissä. Tästä nyt ruveta pelaamaan tällaisia vittu 5-vuotiaana. Niin on. Niitä tulee täältä nortista sit ihan tää laitaa.
huuto vaan kuuluu jostain. Hei. Mitä vittu on täällä asti juokse? Eikään helvetti tulkos siellä. Tuolla on suunnassa 40-50 suunnilleen juokseen ukkoja. Siinä sulla. Suunnassa 60-70 juoksee 2-3 ukkoa ainakin. Loppu panokset. Mikä? Olipas pingviinillä aika korkea ääni. Onko siellä tuota, Aininon peli varmaan just loppuunkin, mä pääsin justiinsa tänne, että siellä on joku dortietti siellä lovessa. Kyllä, minä olen. Ai, sä oot sinä. Miksei voi laittaa suomenkielisiä nimiä, niin ihmiset ymmärtää. Täällä on kätkiä ja dortiettiä ja muita. Puhu. No kun... Oikeilla nimillä. Ai jaa. No joo. Niin, oma nimi Hekka Mattinen no. Sieltä ja Ville Viötanen. Syntymäaika ja sotu siihen kanssa, eikö? Kyllä, ehdottomasti. Pankki no, mä ventaan sen aikaa, että on kierros loppuun. Sitten voidaan pistää pari tiimiä vissiin pystyyn. Noniin, se loppuu. Sehän loppuu tilauksesta. Jep. Katsoin, mulla on satana lahos kone alkuviikosta. Saanut usannut uusi osin ja katsoa millä ei kestä. Povo päätti räjähtää. Mä teet 11 tästä, kyllä mä saa kaksi tiimiä tästä. Jep. Saat Maria Dumont? Ei. Ei osunut vieläkään. Ei. Mä äänestin no. Mä haluan sen... Tai jos se tuu muutenkin. Utah Beach. Nimesis oli Suomen Tomppa. Ja victimikin oli Suomen Tomppa. Mitä selvetti? 13 tappoa, 15 kuolemaa. Joku Tuomas Outtelis. Kato, jes, juta, vitsi. Mikäläinen Joona ensin tiimiästä pakko tekemään röökillä. Miten ton Discordin päätetaso ilmoitukset saa vasemmasta yläkulmasta jonne muualle, vaikka tuolta on valinnut Discordista pois sen peitetason päältä. Sieltä painat tuolta... Vittu, sulla koko Discord. Ja kun mä haluaisin sen tonne onne vasempaan alakulmaan... No kun siellä on se... Meet sinne asetuksiin, niin siellä ovelleissa voi valita mihin ne tulee. Kaikista kulmista. No me on valinnutkin, mutta ei se vaiha sit. Se on vähän... Ei se mullakaan vaiheessa. Siis se on oikeesti ihan perseestä käyttää. Siis se, sun pitäis periaatteessa in-gameissa pistää se päälle ja saada siinä pelinä niinku siinä ne asetukset. Sit sitä pystyy siirtämään. Mulla hei, ketkä tekee ryhmät? Tai no, Tehkääs nyt joku. Tehkääs nyt feikkiryhmät ekana. Nyt teen... Mä tulla kaksi ryhmää tai totu. Easy on ainakin nyt yksi. No mennään easy. Niin, tänne ei tuu ketään, no. Menin easy. No, mä voin taas. Kanssa. No juostaan keskeltä läpi. Easy on nyt täynnä. Mikäs niin, toinen? Mä käyn oikein kaukana. Georg on ton. Mä lähdet käymään sille röökin. Pitäisikö mä vaihtaa toiselle? Olisiko mä mennä toiseen joukkuus tai Discordin kanulle? Joo. Tänne H-joukkuun ykkö. Nää, täällä se on Svenska också. Jaa. Jaa, jättävää.
Tekstuurit ne vaan välkkyy edelleen. Muistitko korjata sen tiedosta asetukset sieltä? No eihän mä mitään oo korjannut. Siis jotenkin manuaalisesti näpytellä jotain arvoja sinne vai? Niin. Okei, okay, joo en oo tehnyt. Kyllä se anti-alias-korjaus. Mitkä laitettiin arvot sinne yhteen tiedostoon, niin ne aiheuttaa tuota vilkkumista. Joo. No niin, joka meillä on AP. Varmaan tulee. Täällä on taas no yksi sitä pankkeja. No nyt on AP. Mehäpä hammuttiin per. Meikä on sitten supportit, jos tarvii supportit. Lisää lonkeroa. Jaa, täällä on kyllä aika lähellä kone. Ne on tuolla taloissa. Joo, 130 ainakin ampuu joku. Noniin. No mitä sä nyt? Pistin pääni ikkunasta ulos ja kuolin. Ei vittu. You're dead. Oli ehkä tyhmin kuolema ikinä. Ei vittu. Tää on kyllä surullista lähinnä. Kolme se on tässä jo meidän OP:lla se heem. Tää on. Vittu, no otas meidän OP:lla jo granaattia heittelen. Nyt uhos sen meidän OP. No sehän on kiva. Voi vittu. Voi vittu. Voi vim. Ei helvetti. Pitääks nyt oikeesti juosta tuolta asti? Pitää. Ehkä joku tekee käy iso, niin siinä on kumminkin ihan helvetisti suklaa. Mut siinä on ryhmäjohtaja. Doti! Alkaa taas tosi vahvasti. Commanderi kai jää sudken. No eipä siinä lähdetään jonkkailemaan. Oho. Kohta tulee Garrisoni tonne H-on luokse. Mä täällä juoksen jo. Ainakin niin ne lupas. Jumalauta, että voi perseen hiota tässä penkissä. Osta avonainen penkki. Mulla on pelituoli, tää on paras. Eikö ostat semmosen, miten ne on ne 2 000 joku saksalainen firma, mikä tekee 2 000 tuoleja, mitkä on semmoista ilmavaa verkkokangasta. Eikö Ikeasta halvin keittiö? Oi se mitään. Tää on ilmava 200 € ilmava kiinalainen kenanahkapenkki. Tää on eri hyvä. Ensimmäistä kertaa tuli toi You Killed Friendly. No, miksi teit se? Ja juoksi tuli linjalle. Siis jatka tappaa omia. Joo. Kickpan. Niin, eiks 0-2 saanu? Kickpan. No niin, menkääs nyt sit sinne HLL:n Discordiin käytämään, että viihtahousu tappaa omaa. Bänniä. Justi niin joka paikassa niinku on noita saatana jeng. Tuomainen viihtis tappaa omia. Eikö mäkin admin, mäkin vaan tästä kikkiin. No perkele, ei muuta kuin potku perseen. Juu, homo. Onks meillä medikkiä? Vai ei taida kai olla. Ei ole. Mäkin on supportti. Liikkukaa kappeli, tuli kyy. Mitä? Liikkukaa kappelia kohti. What the fuck?
Ei vittu, siellä on niinku Selmania ja molemmin puolin kattelua sinne. Siinä ladon yläkerrassa on vihollista MK, missä sä oot. Vittu, tuolla on vaan saakelisti porukka. En tiedä, kyllä täällä ainakin juosta saatais utaa pitsille ihan mielinmäärä. No tulee vaan maisemat tutuksi. Otapa vähän lonkeroa tässä läpi, miksi niin. Ronkela. Onko se KK vielä siellä paikalla? Roger. Eiks tästä pääse yli? Yökkää se merkillä kohtoo. Tuolla vihu. Taisin puottaa se. Varmistuslaukaus. Oho. Missä vittu? Tässä kuopassa on Henka hyvällä kytiksellä. Missä se möllettää? Täällä on tämmönen pommikuoppa. Omassa H6. Mä oon tämmössä kuopassa jemmassa. Oi vittu! Suppressia tulee. Ai! Ai! Tää ampuko. Lonkeroa. Mitä vittua? Näin järvämmin keskellä peltoa. Joku ampuu jostain. Suppressia tulee nimittäin niin tosta. Olisiko tuo tankki? Tappaskaan joku ton Selmanin jonain päivänä. Hyökkäys meikillä päin on toi Selmanni. No ei oo enää. Nää koko Selmanni. Et kai, kun se on savuna. Joo. No niin. No mutta hei, me ollaan saatu sapeli itsellemme. Tarviiks joku panoksia? Tarvi. Täällä on... No on puhunut laukaustakaan, niin ehkä ei. No mä puhutan, että on kuitenkin tähän vihtahousun selän taakse. Mene pois siitä, kun mä pistän siihen. Mene pois! No! Ah, tänään. Siinä on sublyy. Siis paukkuja. Ei ollutkaan. Epäsin. Katsotaan, jos mä pystyn. En pysty, 2 minuuttia vielä. Ammo.
Et Sublime-mies nyt juoksee tänne vaan. Minne? Tänne, missä on Sublime-jäkki. Mä luulen, että se kysytään niinku paukkuja. Just ei saa paukkuja tuosta kasasta. Eikö? Ei. Tähän sitten ihan hyödytin tää Sublime-mies. Mä luulen, että antaa paukkuja. Kiväri. Mulla on aavistusta, niin mä oon menossa, mutta... Et kai sä tiputtanut suplaita sinne, satana! Taas ne tipahtaa. Supla on tuossa chapelin vieressä. No, hyvä, kun nää, kun ottaa IPX kaukana, kun talot menee niin yksinkertaiseksi, niin näkyy vaan miesten jalkoja seit. Nice. Kling. Siinä suoraan sun edessä on ukko. Niin oli, mä tapaan sen. Puoli. Joo. Aika lähellä. Niin oli. You are drowning. Yes you are. Täällä juoksee ukkoa ja yli koko niin ajan. On. Niin on. Onks viihti sinne, se on lähellä? Tää on takana. Se on 30 metriä. Varmaan kolme ukkoa ainakin menee yli tästä, kaksi maa tapaa. Joo. Vittu, tää on kyllä nätti mappi. Voi että just tämä kohta tässä, missä mä että ihan saatana. Niin on, niin on. Tuolla joo, mullakin. Tuolla äijä. Tulee uusi OP. Puske. Sitten Eemi. Joo. Ei tässä sit supplyt siihen maahan, jos pahasti. No. Minkäs takia mä tätä Henkkaa muuten edes seuraa? Koska sä suojaat mua? Koska mä oon juonut kolme lonkera, mä rupean vähän kännissä. Ja tarvit suojausta. Ui vittu, no niin. Hyvä, hyvä suoraan eestä. Ihan suoraan eestä. Siellä osu mummonkin, mutta en kuolla. Vittu, hyvä putki loppunut siihen. Hei, älä päästä irti kuule. Mä heitän sauhut ja äijä on back in business in no time. Nice. No niin, sinne lähti sauhut. Mä luulen, että se on kuollut jo se äijä, kun kättikin juoksee. Se, joo, mä varmasin kanssa. Suomi tuonne suuntaan 300. Siitä tulee kans porukkaa niska. Meikäläinen haukkoo henkeä tällä vesillä talossa. Nice. Pidetään se KD siellä plussan puolella. Se on nyt 5-1. Nice. Thanks, man. You are drowning. No thanks. Ravia polle. Mitä helvet? Mikkähän vittu, mä pitäis kääntyä oikeastaan vasemmalle, mä mietin ihan liikaa tonne. Mutta me flänkätään, hei. Mä seuraan tätä kättiä, kun se on vielä hengissä tuolla asti, mutta tää vaikuttaa hyvältä. Joo, tänne vaan. Vihollisella outposti tuossa talossa. Sektorissa F4. Mä jäin Garrisonilla vihollista tai OP:lla. Tietää, että vihtaa osakin könyvää. Eli tästä vasemmalle nyt tuo juoksee hukkoa sitten vissiin. Kyllä siellä juoksi. Tässä oli meidän oikealla. Ui vittu, mitä tapahtuu? Noni. Fuck. Joo, siellä on.
Mä heitän sauhua. Joo, teillä on siellä vihollista tulossa syliin. Ei vittu, heitin puuhun. Mä rupesin kattoo sinne vasemmalle, niin mä yhtään huon kattoo niinku eteen. Kättikin. Se tulee nyt siitä, se tulee nyt siihen aukeelle. No, niin, mun ruumiin päällä on vihollinen. Mä näen sen, tai mun ruumis näkee sen tossa makaa maassa. Näet sä viitissä? Makaa niinku mun ruumiin oikealla puolella. Sauhun se on ihan kätti, nyt se juoksee, se kätin ruumiin luona. Joo, juoksee mä ja outpostia kohti nyt. Nyt juoksee niinku tonne pohjois-länteen. Onks viihtis vielä hengissä? Oon, mutta kun mä heitin savun tohon puuhun, puun oksaan, ja vittu mä oon täällä savun keskellä. Tuu herättää meitä, mut. No nyt mä voin tulla. Se oli vissiin toi yksi äijä vaan. Okei, okay, no niin. Vittu tätä peliä! Nice. Siis toi bugi, että kun sä oot ladannut aseen ja se ei suostukaan ampumaan ollenkaan. Ei mulla kyllä tommoista bugia tullut. Ei mullakaan. Mutta kuinka monta kertaa? Joo, no mä en nyt tietysti pelannutkaan ihan kauheesti. Niin. Ei näy vielä. Hei, tuolla on ukko! Missä? Takana. Tuolla 30. Kuoli. Mä en tiedä, missä kuoli. No niin, hei, onks siellä 30. 30. Hei, mä juoksin tonne taloon, kun viittas mä herätän. No mene sä ensin, mä tuun perässä. Ai sä menit sinne taloon, mä otan tähän missä mä oon. Eikö mä menin tänne kyttään täältä, tulee vihoja kuitenkin jostain täältä. Tuolla näkyy. Niillä on tossa käy OP. Niinpäs näkki, joo. Joo, suoraan pohjoisessa on henkkää ja vihtis. Okei. Okay. Sainpas. Kato joo. Sielläkin on. Iistissä juoksee, iistissä juoksee. Joo, suunnassa 115. Kaksi äijää juoksee pellon poikki. Mä en osu mihinkään. Vittu, mä oon ihan käsin. Auttakaa. Ei helvetti. Joo, sinne katos pusikko. Niin, katos. Just näkee. Ei vittu mikä siitä. Tää vedetään vitun pulttilukopaske, joka on, mä en osu yhtään mihinkään. Mun on varmaan pakko lähteä käymään optikolla, en minä vittu osu noin. Tos tulee ei. Suoraan sen pusikon takana katkeen. Tuolla näkyy suunnassa 137 näkyy äijä. No edelleen siellä. Joo. Mä koitin. Jäis on aika lailla tos hyökkäys meikillä tai OP jompikumpi. Siellä on vielä pusikossa ukko. Kummassa puskassa on? Ai tuolla. Pitäis mennä hyökkäämään. Ihan vaan saletisit tuolla pusikon takana vielä. En tiedä, mut tappoi nyt jostain joku ja mä en tiedä yhtään, mä oon täällä talon sisällä. Onks täällä joku? Mihin sä jäi? Missä sun huomis on? No näetkö sä mun korpsen? Nään, mutta... Mä kuolin tänne talon sisällä. Se... Ei kato, tankki painaa tuolla tota suunnassa 250. Onko kaukana? Saat 100 metriä ehkä tästä. Meikäläisen ruumiista. Joo, niinpä näkyy, joo. Kevyt tankki. Tuolla näkyy suunnassa 140 juoksia pusikon takana, ei. Vittu, mä oon paska näissä. Jesus Christ. En ihan oikeesti, en vittu, ei mulla vaan niinku... Vittu tuu hevon vittua kanttista. Toi medikki on boring. Mutta kun automatic rifle meni. Let's fuck.
Miks vitussa? Väijyykö Katti ja Henkka? Nyt on uusi OP-poja, tulkaas batteihin. Henkka lähti ihan vastapäiseen suuntaan. Eikö mä menen tänne vihteeksen ruhan luokkaan, että jos täällä näkyy vihui. Capturing strong point. Ah, tää ihan yksinään taputeltu tää erä. Mä lähden kans tänne. Mä oon tänne kytissä niitä kahta tyyppiä varmaan vartin. Tankkia tuolta 150, siellä on vissiin joku tankki jossain kohti. Joo, tulee kohta tien. Ampuu. Veestistä tulee ja saa 300 meidän OP:ta kohti juoksee ukkoja. 330 ukkoja niin saatanasti. Joo, siellä on äijää. Heitti savut tonne. Mä heitän ranaatin sinne savun keskelle. Tenkerin kun kuolin. Somebody kill me please. Ai perkele. Onneksi mä oon tässä outposti. Varokaa sit niitä juoksuhaatoja. Siellä on vissiin miinoja kylvetty niihin juoksuhaatoja. Mm-hmm. Kiva yllätys siellä. Mitä helvettiä keskellä peltoa? Munat turpeeseen. Hirvetä räjähtelyä. No aavistustakaan mihin pitäis mennä, missä mä se on. Pitäis saada supplyt jonnekin tänne. Minnekä? Tonne mökkiin varmaan. Mä oon nyt ihan hukas. No mitään käsitystä missä mä oon. Niin tulee edelleenkin sieltä ihan hulluna sieltä 13. Siis hetkonen, mihin vittu mä oon spavanasin? Miten vittu mä tonne spavanasin, saatana? Mä oon tällä... Ei jumalauta. Mä kyllä redeployaa. Vittu. Mä kyllä tonne spavnan. Ohoi. Niinhän pitää kuule pöhet puolustaa tätä batteria. Tankki on rannan puolella. Okei, okay, nyt täällä on Garrison sen tossa. Varoittaako Janaati lensi? Onneksi oli savu. Niin. Tulta vaan siihen aukkoon, perkele. Hei, täällä on vihollisten Garrisoni. Avaa tossa. Hyökkää sun henkilö. Hei, täs tänne suplio. No niin, käy iso pois. Siellä 280 siellä nukko maissa. Joo, niillä on varmaan vielä joku spawni siellä, kun tulee vieläkin väkeä.
Joo, se on varmaan siellä kylässä tai mikä siellä on. Onks meillä paukkulaatikkoja? Tässä joksahuvassa on yksi. Oo. Napsuu niin saatanasti viereen koko ajan. Mm. Kauhea huuto kuuluu. Neitsi huusi just koska kuolin. Sinäkö sä olit? Huusit kun naiset. Mm-hmm. Tuli kyllä ihan miehekäs huuto. Mistä sua ammuttiin? Niillä on KK sieltä. Siinä kattoi sitä meidän outpostia. Ei siihen varmaan kannata spawnata, että spawnaa ei kai. Se enää kato siihen. Jaa, noni. Mä käytän vihtiäksä ruumista mun suojana. Henkka suoraan sun ees, se tuli sieltä pusikosta. Varmaan parimmekin. No vittu! Henkka ei jumalauta, vittuun pulttilukko paska. Just ammuin ruumista saatana vahingossa, niin... Vittu mä vihaan näitä pulttilukko paskaa, ihan perseestä. Ei saatana. Tappu mut pistoolilla vielä, toi on olla. Niin onkin joo. Joo. Älä Henkka mee, siinä on KK ampusi. Ei ollu äsken. Tännetään muuta, mä katsotaan miten käy. Jääkää sinne, mä lähden tonne niiden selkään tekee outposti, niin päästään pyllyyn. Ai. Eipä mitään, tuli vähän. Hei, mikäs kikki tää tällänen? Se ampuu meikäläistä vain kun selkää. Ihan tuossa puun takana on vihollinen. Ai! Tappo meidät kaikki. Oi joi. Mä en näe vittu ketään. Mun on pakko lähteä optikalle. Sekin ampuu sokkon. Kohta tulee uusi OP. Uusi OP. Silti mukava ja tukeva johto tässä, no worries. Vittu lonkerot lamppu, pakko hakea kaljaa. Laittaa tonne jalkaväkimiinoja tänne. Mut hei, mä oon huomattu sen kaavion, että mitä enemmän on lonkeroa ja kaljaa, sitä parempi KD mulla on. Mhm. No onpa yllättävää. Ihan oikein. Niin kato, käsi ei täysi enää. Ei, ei niin. Ei ihan vieratus oireet. Aha, tankki kosi ampuu. Helvet, missä mä oon täällä? Vittu, tää saku on vaan paskaa. Tää on niin paskaa kaljaa, että oksat pois. On nelkkiä. Vai keppana? Keppana. Just tänne ostaa sitä kuldia. Tää on varmaan vittu samaa tavaraa kuin alekokki, mutta eri merkillä.
Jahas. Mä tuun ostaa sitten, okei. Okay. Miten sit karata paikalta? Ehkä luovuttako noin helpolla. Mielestäni medikkinä on hauska toimia, niin ikään kuin jengi vaan ymmärtäisi pysyä niin paikalla ja olla niin hetken aikaa. Niinpä. Tuolta puskee tuolta hei nuorta kympistä rupeaa puskemaan. Myönnettäköön, että en itsekään jaksa aina jäädä oottamaan, kyllä se tulee silleen, eli goes, sieltä aika nopeasti, mutta... Niin on. Niin ja sit kun välillä tietää, että itse on sellaisessa kohdassa, että jos medikki tulee siihen, niin se kuolee. Tuolla niin, muuten jengi on ihan vitusti, hei, suunnassa niin. 90. Ainakin 5 ukkoa juoksee tuolla pellolla. Tee helvetti sen äkkiä tuota ampua KK:lla kilometrin päästä. Mäkin ammuin ihan zoomassa tonne päin, koska... Tässä on joku kunnon kääpiökolo. Miten sitä aijelevity pitäis mukaan päästä? Ei siitä pidä päästä, menkää se nyt etelään siitä, siellä on ne viholliset. No, Aita sanoo, että no no. Tässä on sit taikajim lähellä vihollista. Ei, joo, mä huomasin. Henkka, 10 metrin päästä. Kato, Iino. Siinä oli. Hyvä. Ihan mäihän laukaus. Just tuli viimeinen panos. Toi on toivottavasti savu, mikä tuli tohon mun naaman eteen. Ei, se on granaatti. Sitten tämän vitun granaatti tohon silmien eteen. Aha, meidän käy isonnakin vihollista vittu. Tai OP-lla. Jääkö vaan kondaket vielä hyvä. Joo. Sidontaleikit on aina kivoja. On. Tuolla oli spavni, tässä on ihan vitusti ukko. 150 ihan on kärpys, vitusti, on varmaan 5-6 ukkoa spavnilla, sitä on suoraan nenää eteen 10 metrin päähän. Niin. Ei vittu mikään paikka. Vittu siihen. Kuinka lähellä toi attack mic? Vittu tohon kun olis saanut granaati. Voi moi. Mä heitin sinne just pari. Ei vittu, just suoraan nenää eteen. Toi on pakko katsoa striimistä uudestaan jälkeenpäin. Ihan oikeesti, spamnas niinku ihan suoraan. Ammolaatikkoja. Joo, mä huomasin, kun äijät juoksi sinne syliin. Ammolaatikkoja. Mut hei, tähän aika taputeltu matsi. Ei se ole mikään taputeltu. Ammolaatoksia on kellään. Jos ei suplilla ammolaatikkoja, niin ei sitten varmaan. Riflemanilla on. Kyllä ei. Ei meillä on riflemania täällä. Mikä on vitun tekemä tänne spavnasi? No kun meillä ei ole OP-ta. Ai kun niin, just näin. Ei se mitään, mä lähden tonne roofhouselle hyökkäämään. Tuleeks nää sinne lähelle sitä niiden OP-ta? Kukas siellä on? Taikajim. Tuleeko nää... Täällä on porukka. Tykistön kudit lähellekään niiden käy... Ei kun minua on lähelle. What? Ammut ei vähän vittu oikeemmalle dortti, et siitä vielä, niin sitten on aika hyvä osuma. Joku... Mitäköhän siitä olisi 30 metriä oikealle, niin sit osuu niitten kärrisoniin. Se oli suoraan mun sylliin se paukku. Vittu mä en osu mihinkään. Sit mä osun kyllä, että se ruumis makaa maassa. Batteri laskee. Ukko ihan, no niin. Terve, morjens. Meikäläinen missä on. Siinä porukka on helvetisti sillä patterilla. Oh. Sillä on mitä... Siellä on paljon rakastu. Niin... No joo, täällä vallihaudassa sitten. Niin on. Elikkä se meni. Pitäis melkein periaatteessa tuota nyt alkaa puolustaa.
Mikä vaihtaa nyt kyllä Chappeli. Asset? Joku rifle meni mä vai? Toi on ihan paska toi pulttilukko. No Riflemanilläkin on se pultti. Eikä oo. Se on Assaultilla on se satanan no niin. GV43. No niin. Meikä on automatic rifleman. Ai niin onkin Assaultilla on STG. Ei kun Assaultilla on se puoliautomaattinen ja automatic rifle. Mä no sitä minäkin saatana täällä puhuttiin mulle pas. No perki. Fuck fuck. Olen fuck. Hyvin pahoillani. God damn you. Mitä ollutkaan taputeltu? Siis mitäs vittua? Me lähetettiin tappamaan sitä vihollisten Garrisonia, mikä oli meidän perseessä. Ja muu joukkue lähti hyökkäämään. Mä rukaan siinä talossa, kun siinä, kun menette suoraan sinne patterille päin. Tien reunassa on porukka. KK. No ei mennä sieltä sitten. Totta, mun se just sinne. Mä olin tuolla kärkijoukossa tuolla roofhouselle hyökkäämässä, mutta... Kun... No niin, mä oon nyt riflemäni sitten, niin... Saadaan pateja jossain kohtaa. Niin kauan sitten hengissä. Hyvä. Niin, näin on. Ja se ei oo pitkä aika se. Gevero. Field try. Sauerkraut. Lederhosen. Ihan Berliner. Tää on kyllä ihan mysteeri tää kartta mulle vielä, mutta... Onks sä täsin kunneri? Ja meidän attack-merkillä on sit porukka. Niin. Eiku mä oon Assal. Eiku mikä vittu mä oon, en minä muista. Hirveen pitkä vehejä sulla kädessä. Ai, kiitos. Näyttää ihan tota... Sitä se vaimokin ei sano. Näin on. Ihan varmasti. Ei sano, huomaa. Mikään suuntaan no niin. Menossa. Mä flänkkään. Butter has lost. Oh shit. Oliko KK-kätti siinä? Jep, se on siellä portaissa. Henkka 50, ukko paineli maihin justiin toisen sain. Joo. Hengettömäksi. On siellä nurmikossa. Tuolla juoksee ukko. Joo, tulee suppressia. Tuolla juoksee toinen ukko. Ei ne osu mihinkään, koska olen paska. Onkos meillä sun puhemiestä? En mäkään osu täällä. Ei. Se on nyt ilmeisesti jossain tuo vallihaudassa. Joku suppressa on mukana mökissä. Auttakaa! Nyt huolella ukkoa. 10. Suoraan nortista tulee. En minä osu vittu mihinkin. Niin tulee ihan vitusti näkyy tuolla ukkille. Jos sä siellä faaraa, se pari suhtia. Niin kun olis supply-ukko, niin voisin tehdäkin. Vittu oli vittu ihan vitusti taas äijää. Se on tossa niin. Tulisupoitit melkillä siinä bunkkerin takana. Niin KK vahtimassa sit. En osu mihinkään. I suck! Vittu, oli ukko nimittäin ihan vitusti tuolla. On edelleen. On varmasti. Ai, nyt ne on tuollakin. Mua vaan ihmetyttää, että miksei ne ammu mua. No sä oot katoit tommonen Jeesus, niin kukaan ei sua. Mä vaan makaan täällä pötköttele ja räiskin ohitten niin vitusti. No niin, nyt tuli joku. Nyt tulee jo tuota ranaatiiskusta. Mitä vittu? Kiipeä saatana. Oh yeah. Niin tulee jo siitä Gabriel. No voi vittu. Aa, ne on jo tossa vittu meidän Garrisonilla, mikä on tuolla Chappeli. Hieno juttu. Millä Garrisonilla?
No tossa. Täällä ihan ensimmäisenä. Mm. No se talo on toisessa kerroksessa. Okei, no mä spavanaan siihen ihan just. Talo on toinen kerros. Sieltä tuli laukauksesta. Niin, tuossa on hyökkäys meikillä. Joo. Keskimmäinen ikkuna. Joo, niin on. Toinen kerros. Meille tuli suplidroppi tähän näin, me ihan kärsimme järjestää täällä. Onkohan se nyt kuollu? Älkää nyt vittu ampukaa! Näkyykö siellä ketään? Ei. Lumiita kyllä. Olikohan mulle tappo siitä? Taas kyllä täällä joku ikkunan takana on kaatuneena, mutta ei muuten näy. Saattaa olla sääntö, mutta sä ei saa aika monta tappoa siitä. Hei Taika Jim, toi sun KK-miehen asustus on vähän vaaralla. No. Kun se näkee se takki vaan, niin se luulet, että se on jenkki. Aika sekin hullu mua täällä. Täällä on vihua jossain ees kartan mukaan. Mikä tähän pyörä suhteen? Ei, tuolla näkyy. Suoraan eessä 356. Näkyy liekin suu. Ei vittu, mihin mä nyt menin. Pistäis OP pystyy. Onko se siellä talossa, tässä ikkunassa? Siellä ilmeisesti. Tulee suuliakin. You destroyed an enemy garrison. Niin, hyvä. En kyllä varmasti tuhon. Tuhosit, se oli tossa tuo ammoboksin vieressä, kato täällä toisella sivusta. Aha. Täällä oli talossa yksi äijä, mä tapaan sen. Joo, ja sulla on niinku siinä bunkkerille vestissä päin vihollista. Okei. Okay. Jossain siin katin lähellä lekatti tappanut. Mä tapoin tästä yhden. Niitä tulee tuolta 200. 280. No miten sieltäkin nyt voi? Kato perkele, niin onkin. Miten sieltä nyt voi? Kato perkele, niin onkin. Joo. Ammoin yhden laukauksen ohi ja se ampui mua sarjalla päähän. Ja nyt se meni tonne taloon, hei. Se on tässä mun ruumiilla, tossa talossa. Raping your corpse. Yes. Meitsi päästää kyllä nyt irti, ei tästä jaksa. Jaha, täältä meni outposti tästä. Teillähän on täällä porukka. Kyllä. Sä pelaat. Tuu näitä jalkaväkimiinoja, kun niitä ei pysty puhutamaan. Hei, suunnassa 60. Näitä. 60 juoksee ukko Dortiet ja kätti ihan suoraan Essel suunnassa 60. Sitten pelaat. Band of Brothersissa. Kumpi kuoli? Joo. Mitä, oliko siellä Henkka porukkaa jossain? No, suunnassa 60 juoksee ainakin pari ukkoa. Niillä oli OP, mä tuhosin. Älä mene eteenpäin. Ui jumpe. Nyt voi. Mä oon täällä talon toisessa kerroksessa ikkunassa kytistämässä näköjään. Oi, nyt lähti, nyt tuli sniperi nappas vissiin meikäläisen. Voi vittu. Tai joku. No niin, otetaan niiden garrison pois vielä, noin. Garrison spawn, kiitos. Ja sieltä ampuu jostain 20 meitä, jostain sieltä teidän läheltä. Tomseenin suunnalta ampuu joku tänne päin. Täällähän niillä on OP.
Thompsoni sain alakerrasta sulta yhden. Mikä tuolla pallaa, niin sieltä tulee porukka. Etelästä, eikö se lännestä? Aa, siellä on tynnyneitä, niiden taakse on hyvä tehdä käy ison tai op. Fuck! Vittu lähti heti henki. Jesus fucking Christ. Aha, sen näkyy. Jahas, okei. Vittu ei tästä pääse. Aha, meidän OP lähellä vihollista. Tankki tulee sitä tietää. Juokse, juokse. Missä meidän supply-miehet, saatana? Onks mä niin semmoista? Ei, ja joku vois nyt ottaa, niin saadaan tänne batterin luokse Garrison ja saadaan jonkinnäköistä hyökkäystä. Oliko vihtaa sulla? Mä oon ammoboksimies. Mikähän mä oon? Saa esittää toiveita. Mä oon assaultivissa. Niin joku, seuraavasta kuolemasta joku vaan ottaa se ja sit heittää, sit voi vaihtaa, kun on laitettu. Mä voin heittää ammoboksit tänne johonkin perkele. Joo, mä vaihdan supportin. Täältä. Tuu perässä. Niitä on meidän selän takana heitä, mikä on tuho sitten nyt tulee OP. Kuulitteko? Niitä on täällä selän takana, on täällä jossain OP, niin tulee täältä ihan hulluna tänne tielle. Missä mun ruumi? Se tulee tuolta oikealta. 200 jos kolme. Niin. Nyt hyökkäykseen, pojat. I follow you, my leader. Hyi vittu, sniperi. Missä? Hyvää iltaa. Jaha. Menetään chappeli kohta, niin tuu siellä selän. Jossain tuolla hyökkäysmeikillä vaan. Jokainen kysymys. Onko teillä porukka täynnä siinä? Tässä aulassa. No. On mä, mun tarvitsis saada tiimi, että mulla ei oo mitään. Minkä sä haluut nää supplyt? Laitaks mä tähän merkille vaan vai? Laita vaan siihen fire support merkille. Tai missä sä oot? No mä oon nyt tässä meidän outpostilla. No lähe... Yritä kävellä tänne AA-batterille, jos pitäis päästä kyllä nyt. Joo. Jaha, heti tuli kuulla ottaa. Niin tulikin, no laita oi, siihen OP:lle sitten saman tien. Lähti Dortmundin henki kyllähän samalla sekunnilla. Voi vittu. Oi vittu. Joo. Mitä vittua? Meillä ei oo battle ja puol tiimi on vieläkin tuolla vikaa käpi. Nyt meillä on OP vähän lähempänä. Hyvä, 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 hyvä. Hyvä, hyvä. Nyt vaan johonkin jemeliin valtaan toi battle takaisin. Mä lyön tähän hei. Ai vittu, en oo ihan varma lyönkö sitten. Lyö ihan mihin vaan. Hän mahtuu johonkin. Ei vittu nyt. Ei pysty lyömään yhtään mitään. Suoraan etelästä juoksentelee. Tulee sit samaa aikaa. Ai nyt tuli granaatti, en taida kyllä selvitä tästä. Selvisi. Ai ai. Vittu. Olisi vihti se kalenti siellä. No joo. Tankki tykittää. Ai saatana.
Heitäs. Oi vittu, jos tuli heittämässä savua, niin... fuck. Ei sitä kannata enää yrittää, se on jo. Ei niin. Pidetään vaan tota meidän kulmaa ja... Katsotaan mitä tää muu tiimi tekee. Se on hyvä plan. Mä oon kuitenkin johdolla ja 35 minuuttia peliaikaa enää jäljellä. Enää 35 minuuttia. Hei, mä yritän nyt olla positiivinen. Älä oo tollaan. Hyvin yritetty. Äijä tämmönen nega. Taika Jimmy yli puolet paukusta kahtaa tuohon piikki. Mitä? Puolet paukusta kilisee tuohon piikkilankaan. Niin tekee. Ei tällä ole missään rakoa, mutta kun noissa bunkkerissa. Vittu homo. Se tankki tohon taloon. Nyt se koko ei muuten ammu enää. Joku on tappu. Taisin saada sen päähän. Joo, joku tappoi sen. Nyt vaan... George! Ei, kanaatti! Naatti, naatti, raa. Ei saata. Kato, kun huutaa raivossa, niin pääsee pitkälle. Ai ai. Miten vitussa, kun juokset jonossa viimeisenä ja sut ammutaan? No kato, niihin ekoihin tähdätään, mut niihin ei osu. Näin on, joo. Ai ai ai, tää on niin paska tyssy kyllä, että mä voin aina vaihtaa takaisin tohon automatic riflemäni. Kukaan en vähän aikaan pyydellyt ammuksia, niin tota... Paukkoja tarvitsis. Niin, jos menen pk-ta, niin sit niittaa hyvin jatkuvasti. Noniin. Ja näin meni jo. Pihtis luovuttaa. Meni jo. Ei mitään henkeä. Ei oo. Niin, ja, no mähän voi vaihtaa officeista pois, kun ei me tarvita officeja, kun meillä on tossa kädissä nyt ja muuta. No niin. Oikee meininki. Niin mä voin vittu kuolee jengiä ihan vitusti tohon eteen koko ajan. En jää siihen. Joo, ei sitä varmaan kannata mennä. Ei niin. Se on vaan, me pidätellään Viihtis kuoli suoraan mun eteen. Joo. Nyt mä heitän savuun tohon eteen. Siinäkään mitään järkeä. No niin. Savuvoimin vois koittaa. Taas sama juttu. Pääsee tänne paremmalle suoraan. Yritin heittää savuun lähteen henki. Ei jumalauta. Tulkaa tätä oikeeta reunaa. Mä jo täällä käpii. No, että joku on sanonut meikäläiset kyllä semmosia pullatappoja, että okset pois. Ihan oikeesti, makaat vittu pitkässä heinikossa ja sit yhtäkkiä lähtee henki, niin se on ihan pullaa. Et sä vittu voi tai sitten siellä. Joku on pistänyt heinät loulle. Ei se vaikuta tässä. Eikö vaikuta? Ei. Ei. Tää, no tää ei oo mikään vitun pubkee homosta. Siitä oli juttu. Näyttäis olevan tyhjä. Näyttäis olevan tyhjä. Juoksuhaudassa tulee sinne valohetki. Järresoni tuhottu. Todi, no niin, nyt saadaan puskua sit. Heti lähtee taas henkiin vittu spavnista. Morjens. Eikä meillä ole medikkiäkään näkyvää. Let it go. Let it go. Viimeinen paukku. Yksi paukku oli kookos. Lähin vyörty. Nyt on kyllä mennyt ihan munille tää viimeinen 15 minuuttia tässä. On, tää on ollut yhtä niinku juokse, kuole, juokse, kuole. Siis, joo. No vittu, kun peli kestää sen 5 sekuntia. Ihan sama. Toi on vähän... Hakataan kyllä päätä seinään tässä, paitsi että jos
Tuollahan menee joku tiimi jo melkein tota... Perkeles. Mä pääsin sitä oikeeta reunaa tosiaan tonne patterille. Niin, mutta kato, kun me hakataan päätä seinään, niin vihollisetkin joutuu hakkaan meihin seinään. No se on totta, kyllä. Totta, ei se yksilö suoritus vaan tiimin voitto. 20 kertaa ja ei sekään oikein toimi. Tiimin voitto on tärkeintä. Siksi vedän munat turpeeseen heti tässä OP:lla ja ryömin kohti vihollista. Ai katti meinaa, et siihen käy isoni. Tähän näin. Mä kyllä vähän epäilen, että se voi olla... Ei oo! Pitäis paunas sinne paloheitteet taas. On tää no niin, nyt saadaan vaihtoehtoinen hyökkäysrintama. Nyt mä heitän sen vitun savun. Täällä ennestään savu auttamassa mua, että mä heitän uuden savun tuonne. Nyt ei voi kukaan osua mua. Kukaan ei voi osua... Noni, kuolin. Sinne valoheittimelle vaan siellä. Ei jumalauta. Unfucking believable. Hyppä mä tänne Garrisonspäivänä, niin sieltä on pakko onnistua. Niin on kyllä hyvää puolustus nyt tuolla batterilla, täytyy sanoa. Vedikö Henkka oikealta vai vasen? Nyt vein tänne Garrisonspäivänä. Meniks me, että Garrison sieltä nyt vittu? Meidän outpostin luota. No, ei voi mitään. Nyt sinne flankkaa ihan hulluna tuo toi. Joo. Niin on. Vittu. Miten mä taas kuolin tältä vittu miljoonan äijän seasta? Ei jumalaa. Tiedätkö, mulla on tullut niin käsittämättömiä kuolemia tänään, että vittu. Se on juoksuvuorossa joku pistoolisankari. Oli varmaan hengissä kauan. Ei vittu! Koko huippu tuolla. No niin. Vallihaudassa painaa. Tää on kyllä ihan oikeestaan viimeinen vartti. Viimeinen puoltuutia on mennyt ihan päin vittuun. Kannattaa mennä tonne etelän Garrisoniin. Ja samalla sekunnilla spawnasin sille toisen. Fuck. Jesus fucking Christ. Nyt taitavat saada sitä. Niin, tai sit chappeli menee. Pitäisköhän sinne spawnaa? Kannattaa. Meipä spawnaa ihan huvikseen sinne, koska siellä on pääkalleja näkyvissä. Niin, vaikka siellä on kyllä omia pääkalleja sehassa, että... No se, jos tuo chapeli menetetään, niin tässä on vielä... Niin, sit on tuhe hakattu päätä seinään. 27 minuuttia vielä jäljellä. Enää. Niin. Enää. Joo, mäkin spawnaan sinne kyllä. Nice. Voske et heläs. Puskeelle myös lännestä täällä vittu. Meni se Garrisoni sieltä. No niin. No mä yritän heittää meille supply boxit. Tai sit... Vittu, joka suunnasta tulee kuu. Uusi Garrison tänne. Noni. Oh, ai, kannattaa ruveta katsoa statsia keskellä peltoa. Hyvä idea. Lonkeron voimalla. Niillä on hyökkäys meidänkin OP:ssä. Mun piti taas varmistaa yksi tappo. Niin vittu, oikeesti. Tuo on ärsyttävää. Sä et saa mielenrauhaa, kun sä varmistat sen tapoin tuolta vitu statseista. Niinpä. Se on ihan saatana ärsyttävää. Kato, vittu rynnivät tänne meidän
Karsas Pavlille. Noniin, justiinsa näin. Ai. Sillä on OP tossa ihan suoraan tossa sadassa. Oikeesti viimeinen puoli tuntia kyllä ihan vittu alamäkeä meikäläisellä. Tää varmaan hakee lisää vähän kaljaa, koska tää vähän... Vielä käsiitä riisee. Alkaa vajarit iskee. Ei vittu. Ei nyt mäkään kyllä röökillä vittu. 30 sekuntia taas spawnin aika. Vittu. Suoraan vestistä tulee kuulaa. Siinä 150 siellä pistossa. Ahan nyt meni sieltä Garrisoni. Ja nyt meillä ei ole siellä edes OP. Koko paska alusta. Eikä, kun nyt me sijoitetaan kato hyökkäämään. Vittu, siinä on... Ihan ojassa on porukka. No niin. Joo, ei. Mennään skäppeliin. Jaha, meillä ei yhtään käy Sonia. Doodi! Homman panen. Sekin kärin. Kirkolla porukka. Tulevat sitä lännestä. Aina mä kuolen. Meille kohtu tohon Movement Michaelille open. Voihan vittu. Ja saat kät... En mä saanu. Tuli tykin kuulla suoraan. Päähän. Jere. Tuli. Niin oli vaan, supplyt maahan. Suoraan vasempaan kiveksi. Nyt mä vittu skarppaan. Niillä on hyökkäys meillä vissiin OP:t ja paskat. Sieltä niitä tulee sieltä vestistä, sieltä ihan kaukaa tuolta kahden talolta.
Aha, Garrison on suoraan KK:n edessä. Chappelilla siis. Tähän nyt meidän OP:lle ammutaan. En suosittele OP:ta. Se oli ihan hyvä paikka. Niitten OP tai Garrison vaara on asemassa. Eikö siis, ei suosittele spawnaa meidän OP:seen. Siihen vahtii tankki nimittäin. Joo. Oi saatana. Nyt on kusinen paikka. Ei, kättis on takana. Takana on ukko. Se ei ole ruohon takana. Mhm. Ai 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 ai. Oi oi. Tuli. Ai. Ai. Pumpe meni. Oh. Vittu, hyvä paikka, mutta melkein lähtee henki. Oi vittu, no niin. Nyt lähtee henki. Perkelee. Tuttua hommaa ollut. Sain ainakin 5 ajaa hengille tuossa, mutta sitten lähti henki. Niin, pitäis pidätellä. Tuolla olis meidän tankki tuolla AA-batterilla. Nyt ne puskee kovasti viholliset. Forest, run. Hyvin lensi ruumiita taas. Tän pahas tankia. Oi vittu. Jesus fucking Christ. Lehmän takana piilossa. Parempi kuin vaan ryömii joka paikkaan, niin säästyy hengissä. Kun on parit ronkeilot ottanut, niin ei se oikein tunnu haukuttelevalta ajatukselta. Onks ne tuhottu jo sieltä vaara on nelosen puolella? Talo. Tärisö. Siellä F4-osessa oli vielä ainakin joku tyyppi. En mä tiedä, oliko se tankki vai mikä se oli, mutta automaattia se. Tuplatalojen takana.
Ai saatana, vittu sniperi. Ne on näissä taloissa aika hyvin jengiä vissi. Hyökkäys Melkillähän niillä on vissiin jotain, kun sieltä tulee mie... Opse Melkiltä tulee miestä. Eikä. Tässä on viides kerta, kun kuolee tohon tykistöön. Se on kyllä vitun turhauttava. Se on, mut siinä et voi oikeastaan itse syyttää yhtä. Ei, sinnehän se varmaan onkin vähän niin turhauttava, juokset ja... No, sä vitun one-on-one tulee. One-on-one matches, sen siinä jos sä viet, niin se vituttaa. Mm. Sitten siinä on vielä se, kun sen kuulee niin kuin sekunti pari ennen kuin joo, se niin viheltää siellä, niin mitä vittua? Joo, siinä. Mä pysähdin just ennen KK:ta, kun se rupes tulittaa, niin sit mä vaan yhtäkkiä kuolin. Ai vittu! Ja granaatti. Ai vittu. Mä lähdet Alfa-porukan kanssa tänne Garrison spawnille ja hyökkää tänne batterille. Ei vaan. Melkein... No meillä on parhaat... Onks noit hyökkäyspisteet? Ei oo enää, itemillä on nyt parhaat. Just menivät ohi ihan vittu 5 sekuntia sitten. Mut me ollaan parhais kokonaispiste. Se riittää. Mut se vaatii kato vähän matikkaa. Niin, no ei, sitä mulla ei oo. Tossa Opse, Mikella OP, vihollista. Ei vittu, yhtäkkiä mulla oli äsken 15 killia, nyt mulla on 23. Heitin granaatin tohon vihollisen OP, niin taisi muutama ukko. Hetkone, äkkiä kun laskee, niin 8. Ei vittu mikä näkö. No niin. Vittu mä on paska. Aha, ei tässä mitään OP tollu. Ei vittu. Tuolta lähtee Karlsson spawnilta. Battelin täytyy. Kohta tulee OP. Noi. No vittu kärkisi spammaa. No ei sähtä. Mihin vittuun tänne äijä meni jumiin? Kevyt tankki tulla oikealle dortit. Niin mä näen. Kaukana. Tarvi singon paukku.
No yksi tankki tapettu. Jep. Toinen tankki on kyllä vielä. Taisi olla väijyt päällä. Katti tulee ukkoon sitten. Joo. Ai ai, kun sattuu. Jää puskee sit kaks aina. Oho. Tässä voi lähteä vähän väärään suuntaan. Kuolit. Ei. Vie sätkii. Miksen mä osu siihen? Vittu, miksei niinku, jumalauta, puoli lipasta ampuu tosta 10 metristä. Ei se, vittu. Älä niinku tuntuu kyllä, että ei vittu niinku, ihan jyvällä oo. Mikä ase? No tää on tää automatic rifleman. Mikä tää nyt on? Joo, siis STG 4 tuntuu ihan paskalta sieltä. No siis tää on ihan vittu erilainen, mitä se jenkkien parri. Niin onkin, mutta se ei niinku edes tunnu, että se olisi niinku semmonen niinku MP4 40 ja tota kivää yhdistelmä tai mitään. Tai se on niiden yhdistelmä, mutta siinä on molempien huonot puolet vaan. Joo. Nyt me otetaan tämän batteri takaisin. Mä päätin sen just. No niillä on siellä sisällä posti. Miehittää aika hyvin tätä ihmistä. Ei vittu. Hohojaa. I suck. Pelottaako se Battle Matrix tulee tähän peliin? Sitten näkee miten paska oikeesti onkaan. Pitäisköhän se vaan mennä kappeliin, ei tonne AA:seen tunnu pääse. Eikö kuka sinne on nyt päässä? Taika Jimi. Tännehän pääseekö juokse? Ne ei täällä ollu mitään. Vittu. Aa niin, kukaan ei nyt vaheli tätä suuntaa, jaa. Ampuvat sieltä talon sisältä, kun naatteja, niin sinne voisi heitellä. Onks ne ottanut konekiväärin mieltä kaikki granaatit pois? Eiks tää lennen oo ollu? Ei oo. Ei sillä mun mielestä oo. Se on vaan kun antitankilla on ja sit kaikilla muilla. Okei. Se on niinku ainoa klassi, mille ei oo. Ja sit vissiin medi. Oi vittu. Katse hetkeksi Discordiin, kuole. Ja sitten mennään. Nyt on Tuomaisen syöt, mä kuolin. Laittu just tämän kuvittua tagin tonne Discordiin. Ah, sieltä tulee Sermon kasi. Ei. Nyt lentää graana. Ah, hyvä. Onneksi kuolit. Justiin heitin granaatin ne. Ei mitään. Ei vittu. Spavnia. Kohti yritin päästä suojaan. En päässy. Varmaan laskuhumala tulossa, kun en tosu.
No niin, takaisin kappelille. Käsky tuli. Tankki tulee tänne patterille. Takaisin kappelille vai? Kyllä. Olis mennyt tohon ylempään, tai tohon ainoaseen kärisyneen mikään sille. Kun siellä on kallo. Siellä on Marvelin pahis, punakallo. Taitaa talossa olla asukkaita. Ei kai. Jos mä seuraan se kättiä, mä pysyn pitkään hengessä, nyt kun mä seuraan kättiä. Joo. Mä en tiedä. Vittu kuolin. Mulla on 9 elämää, mutta mä en susta tiedä. Hei, mä kuolin sun taakse. En tiedä kuka vittu mut tappoi. Ei jumalauta. No vihollisten OP ainakin poistaa. Hohoja. On mulla monta muijaa. Saltissa tulee savujen keskeltä juoksee ukko. Täytyy sanoa, että jenkit pistää kyllä hyvin kampoihin tässä lopussa. 4 minuuttia eräänä jäljellä. Jes, hyvä jatko. Tämän jälkeen on hyvä mennä runkkaamaan ja nukkumaan hyvillä mielin. Mä pelkätän, että vittu, mutta tuoko mut tappo, saatana mulkku. Tossa on sille pusikossa. Jesus Christ. Ihan ruskapumppu. Asshole. Joo, tuo on mulkku se mut tappo. Kyllä tästä tässä on pusikossa. Ihan spavnin vieressä. Ooo, sieltä tulee putia päähän, vittu. Mennään ojaan. Ruumiin palast vaan lentelen. Vittu, mä en näe ketään missään. Koska könytä täältä puskasta pois. Mäkään näe. Aha, sieltä meni Garrison kappelilta. You destroyed enemy outpost. Sehän meni taas hyvin. Mäkin kuolin ja tuli samalla ruutu, että you destroyed enemy outpost. Mikäs siinä? 21.32. Meikä vetää tämmöstä suht vahvaa 0.6 koodeita. Tää on ihan hyvä. Kyllä siinä taitaa vähän oma kehu haista. Mulla on tämmönen 0.4. 47 kuolemaa, 18 tappaa. Tää on vittu tää ryhmänjohtajan homma. Yrität juosta johonkin tekee Garrisonia. Mutta ryhmänjohtajan pitää ollakin uhrautuvainen. Se on ihan oikein vittu. Eikö siis munhan pitäisi johtaa teitä tuolla perseestä. Liuaksuttaa teitä ja ite vaan katella kiinni. Saavalaisia joukkoja johdataan edessä, sanoi Adolf Asshold. Aikoinaan meille valaa. Niin, nyt saadaan AA. Oho. Tulee lähelle. Nyt mä en tiedä yhtään tässä missä mä oon. Oho. Oi. Opa meni. Meikä jää henkit vihtahus hajos kahtia. Joo, ei. Mä juoksin sun ohitte siitä. Niin, no, otit luodin mun puolesta. Kyllä hienosti tehty. Arvostan. Hyvä, että joku.
No niin, vittu, että osuu lähelle taas. Ei kuin Bandage. Bandage. En minä näe ketään täällä. Siis vittu tää satanan P38 on parempi kuin toi MP40. Ammut lippaa jenkki, joka juoksee, et saa tapettua. Vähän pistoolia ekalla. Jee! Yeah. Erika! Ai. Voitto. Lippaveli. Paras tiimi oli me. Kyllä. Jippii. Yhteen lasketut. Mitähän tuo Georgi on tehnyt, kun niillä on vittu vain 220 hyökkäyspisteet. Puolustanut perkeleestä. Niin on muuten joo, totta. Toi ei ole yhtään huonompi vaihtoehto toikaan. Sitten kun katselee tuolta vaikka Hau. No se on yhden miehen. Meinasin just sanoa, että se on joku yhden. Joo. Lauri Törni ollut siellä. Tai Simo Häähän. Eikö mitään semmoinen pitu noin... Nyt mä en... Mulla riittää, että kyllä kuolee meni tällä illalla. Joo, itse asiassa niin mäkin joudun kyllä ne luovuttaa. Jees. Kiitoksia herrat. Oli mukava. Jees. Moro moro. Moi moi. Tässä just 12. Tinken kanssa kannettiin meidät voittoa, kun ottiin tankkiin.